Katsotaan vähän, mitä se hyvä välittäjä tekee. Niin kuin mainitsitkin, niin se hinnoittelu, se on se A ja O, että se kohde lähtee oikeaan hintaan myytiin, siitä silloin saadaan myös se paras hinta. Ja hyvä välittäjä saa aina paremman hinnan kohteesta kuin se kohteen itse myyjä. Toinen se turvallisuus. Asunnon ostajana itse mä ainakin koen, että välittäjän kanssa on paljon turvallisempi tehdä kauppaa. Asunnon tiedot. Asunnon välittäjällä on selonottovelvollisuus sekä tiedonantovelvollisuus. Välittäjän on hankittava asunnosta kaikki tiedot, mitkä vaikuttavat sen kauppaan. Markkinointi. Välittäjät markkinoi niitä kohteita eri tavoin. Välittäjällä on omat laajat verkostot sekä tietämys siitä, miten niitä kohteita kannattaa markkinoida. Välityspalkkioon voi kuulua ammattivalokuvausta, videovalokuvausta, kohteen stailausta, vaivattomuus. Käyttämällä välittäjää sun ei tarvii itse hankkia niitä kiinteistön papereita, sun ei tarvii tehdä niitä näyttöjä, sun ei tarvii vastata niihin ostajien puheluihin, sun ei tarvii vastata välittäjien puheluihin, ketkä haluais sen sun kohteen myyntiin. Kuinka paljon sä oot valmis käyttämään aikaa sen kohteen myyntiin? Tää jotenkin varmasti korreloi sen välityspalkkion kanssa. Hyvä välitystapa. Hyvä välitystapa on ohje, mikä määrittää, mitä lakeja ja asetuksia välittäjien tulee alalla huomioida. Hyvä välittäjä noudattaa aina näitä asioita. Kuluttajasuoja. Käyttämällä välittäjää olet aina kuluttajasuojan piirissä ja riidat ratkaistaan ensisijaisesti toki välittäjän sovittelemana, mutta sitten kuluttajasuojalautakunnassa ja usein riita-asiat pystytään sopimaan ilman kalliita käräjäoikeuskäsittelyitä. Tärkeimpänä sen hinnan jälkeen, miten se saadaan maaliin, eli tarjousneuvottelu ja se kaupan teko. Kun käytät välittäjää, välittäjä hoitaa kaiken tämän ja sun pitää vaan päättää, että hyväksyks sä sen lopullisen tarjouksen. Välittäjä myös neuvottelee sun puolesta ne kaupan ehdot sulle edulliseksi siten, että sun kannattaa hyväksyä se paras mahdollinen tarjous. Monesti nämä kaupan ehdot saattaa olla jopa tärkeimmät kuin se viimeinen 500 siinä kaupan hinnassa. Mut jos nämä kaikki asiat oli sulle tuttuja, niin ota yhteyttä. Meillä huoneistoketjulla on Rekry päällä.